Morjesta! Tervetuloa katsomaan seuraavaa video. Seuraavalla videolla ajetaan Endurance Scaba tällä meidän Omegalla. Niin kuin ehkä tarkemmat huomaa, niitä juonto on tehty ehkä vähän myöhemmin. Jotenka mennäänpä katsomaan härmää, kuinka Scabat meni. Ja muistakaa Kaukonen kästi ja lippikset löytyy nyt verkkokaupasta. Sponsori edustajakin tuli. Kyllä. Koiviston paikalla fanipoikana. Ja keli on kuin Saarelan morsia. Eli tyhjä. Täysin tyhjä. Täysin tyhjä keli. Ei saatana, pojat on lähtenyt oikein virityshommiin. Oh, no me tultiin oman kilpaa. Nyt on oikee pipo. Nyt on pipo oikee. Katsastus hommissa. Hinauslenkki joo tuolla. Meillä on noin vakiot. Edessä on joo kans. Mitä? Jotakin vinkulaa. No joo, jotain pientä. Oliko ponderi oikee päin? Hei, se pitää laittaa. Meidän teippi ei purru ollenkaan. Onks sulla jotain teippiä? Vai kokeillaanko me... Vittu, kun se ei millään pure tohon. Voidaan. Meillä oli jotain Jeesus teippiä. Voidaan me yrittää tohon, jos laittaa toi ikkuna ylös. Vielä ei olla ajettu ja etupuskuria jo fiksata. Ihan hyvin sinänsä. Kyllä meillä tulee kivaa tänään. Kyllä, kelikin on mitä parhain. Kato meikin lapasen väliin. Laitettiin pipoja. Ja itse on tehnyt. Okay. Pipoja. Laita ne lapaset siihen, että 100 euroa. Kato, ne on ihan sama väristä. Niin no. No niin, tervetuloa. Kaatmenella Vilter Endurance. Se oli GoPro tiellä, niin mä otin pois. No niin! Katsastukset on katsastettu, niissä katsottiin, että akku on kiinni, ei vuoda, ja tankit on kiinni, ja nyt sitten 4 tuntia ajoa täällä Kalmonkankaan jokkisradalla. Mä nyt ajan tässä alkuun, ja sit pojat vuorottelee, ja katsotaan, mitä tästä päivästä tulee. Mukava lähteä painamaan. Mä sain jo meidän pioneerinkin iskuun, mutta pitäisi saada tonne joku ittepäin, että se pysyisi tuolla, kun se on mennyt rikki. Niin olis saanut kuunnella vähän uutisia ja vaikka rallia, että kuinka siellä rovan perällä ralleissa menee. Mutta täällä odotellaan, että kisa alkaa. Hyvä Mersu! Mm-hmm.
Totta kai sä nyt kusella voi käydä. No niin, penkassa ollaan, mutta eikä tästä pois lähetä, kun hinurimies hinaa. Larilla oli siinä eilen syntymäpäivät, mitenkä vietit? Saiko aamukahvit sänkyyn? No et. No en saanut aamukahvia sänkyyn. No niin. Aika rauhallisissa merkeissä, jos tänään otettais vähän enemmän. 25kö sä täytit ne? Joo. Just tuosta asin teiniään ohi. Sieltä Ville tulo ensimmäiselle vaihdolle. Mukavaa ollut. Mä ajattelin ajaa tunnin, mutta siellä on niin raju meininki, että mä ajattelin, että pitää antaa pojille mahdollisuus. Lasse täältä, väännä tota vähän, jos pystyt jollain. On se vielä auki. Sanoinkin tuossa niin Larille ja Lasselle, että niin Ville on jäänyt ensimmäistä kertaa sen takia, että ei Lasse vaan riko sitä. Niin kyllä. Pääst sääkin ajamaan. Siellä jollain meni tunteisiin, ajoi niin lujaa kyllä mua päin, mutta... Aika kiltisti siellä, mut kyllä siellä ainakin joku golfi menee jo niin, että silloin raidetangot näin. Et piti tulla sen takia vaihtaa. Mä oon Annekki oikeutta. Mä se tunkinsa niin kujas se. Ruttaa, että saa irti. Ota mä täällä. Joo, käännä mä. Odota. No joo, käännä vielä enemmän. Joo. Millä fiiliksillä Lari lähdetään? Mut täällä on myös tämmönen bar. Kyllähän me leveätä mennään. Kyllä tulee mennä luisuus niin paljon kuin mahdollista. Ei mitään muuta, penkat soimaan vaan. Joo joo. Puskuri on hyvin kiinni takana, niin se pysyy nyt. Täysillä vaan, ei nostella. Mikä sun suosikkilaji näistä talliurheilulajeista on? No maastohiihto. Se on ihan sama, että onko lujaa vai hiljaa, mutta täysillä mennään. Hyvä. Naishiihtäjiä kannustetaan täällä. No eihän mä katso, kun ei kukaan kattonut. No kun ei kukaan kattonut kelloa. Niin kukaan ei huuta. Mä oon kevennetty. Pitää nostaa vähemmän jotakin alle. Mitä ei kai vaan mitä, meidän pyks Melani kunohti kiristää! Kunohti kiristää? Kyllä irti! Eli painot tälle puolelle! Onko jotakin alle? Ei oikein oo! Autosta! Mitä Melani kokoa? Vittu näitä! Ei. Thank you.
kova ollut, Lari? On ollut. Ota Lassalle kypärä. Kyllä, meillä on mukavaa. Lasse meni hajottaa Omegan nyt tänne. Kato vähän kärryä vähän enemmän. Kovaa ötkettä, hä? Olisiko tuolla parempi katsoa, lämmittäisikö aurinko sinne suoraan naamaan? Tässä on vanhan liiton Fipo-lippa. Meidän katsojat on kysynyt, että missä Puumala on. Onko Puumala vielä hengissä? Mutta kattokaa, täällä se on ihan ilmievä elävänä. Mitenkään on mennyt, Janne? Onko mukavaa ollut, kun saanut olla vaan omia projekteja tehdä? Eli ei mitään. No eikö tehnyt mitään miten? Tehnyt? Ei. Eikö edes Mondeo-mersua vähän? Ei. Hyvä. En oo koskettu. Traktorilla lykkäsin talliin väkisin. On joutunut kuinka lumihommia tekemään tänä talvena? Ihan riittävästi. Kahdessa paikka. Se oli siinä tää päivä. Saatiin makkajaa. No joo, sieltähän se Opeli tulee, Toni. Tonin ajovuoro oli kaikki päästi ajamaan, mutta siellä on nyt jotain rikki. Joku hirveä naputus sieltä kuuluu. Perä tai kardaani tai laakeri tai joku. Ei ole, voima ei välity tiehen. En mä tiedä, onko se viimeiseen tuntiin kyllä välittynyt siihen tiehen muutenkaan. Katsotaan, tuolta se tulee. Millä se Lari näyttää, mitä on mennyt? Ei täällä, voi olla, että täällä ajetaan vielä. Tää on ristikko vaan pää lähtenyt. Vähän vaan ristikko. Joo. Liuusta päässy. Noihän nyt on aika pio vetoja. Nyt kun saadaan vaan työkaluja. Sitten avustakin kiiltää vielä uusi. Onko Minervoissa vielä pitoa, kun näyttää, ettei ainakaan liikkuu? Eikö ole Minervoissa? Kertoo jotain tämän pyörän pidosta, että täällä on kaikki nastat tallella ja esillä, mutta mitä se ei pidä. Laitetaan 0,5 painetta, niin alkaa pitämään. Ei, mä kokeilin sitäkin kilpurissa. Ei alkaa. Toivistu, sä voit lähettää veljelle, että mainos näkyy vielä. Sä voit lähettää veljelle, että mainos näkyy vielä. Ehkä tulee ehjäksi. Me vaan näyttäisi, että meillä ei ole flektejä, niin se ei hirveän kauan kyllä sitten rullaile. No, onko se niin läjässä keula, että ne flektit painaa siihen? Aa, niin kato, ei se pyöri. Huomaatko, Ville, yhtään, että Puumala on syö? Ajoitko aika lopussa kolari? Ajoitko pääsisi tälläkin rommun korjaamaan? Se ei poi... Mä oon mielestä ruuvannut jo. Se voi olla, että vaikka se kardani saa, niin meillä ei olla se flektejä. Pitää nypätä keulaa vähän. No niin, auto on nyt sitten rikki. Joo, sieltä voit käydä. Lasse voi kertoa mitä. Tai ihan ekana voit kysyä Tonilta mitä tapahtui. Siellä tuli sumppu ja... Äkki pysähdys. Mutta samassa meni kardaan. Niin se meni siinä samassa. Niin. Pökkä. Mut kuinka hän joustaa niinku ulospäin tuolla?
Mä tiedän, mutta Kaartainen liuusta poori. Paskana. Se pääsi tulemaan ulos pooreista ja sieltä meni poorin päät hakkaantuu, niin ei sitä nyt tässä olosuhteessa. Kyllä se sinne olisi, rälläkkä olisi, niin olisi laitettu jo. Niin, no joo. Pikkasen tehty tilaa pooriihin ja hakattu sinne. Ajateltiin vaan kerrankin lähteä pienellä kalustolla mukaan, niin ei nyt otettu koko kalusto. Ensi kerralla tullaan vittu bussilla. Ja toi, mutta kaikki sai ajaa ja taisi olla ainoa, joka oli penkas, jota jouduttiin vetämään, niin Ville. Joo, siinä oli vähän sellainen tilanne. Joku ehkä vähän antoi vauhtia. Ei, kyllä siinä taisi olla ihan vaan, että keula lähti alta ja pöykkäsin penkka. Kyllä se niin taisi olla, ei kukaan osunut muuhun. Minervat oli paskat renkaat. Joo, Minervoja ei tule enää ensi kerralla. Seuraavalla kerralla sitten vähän parempaa panostetaan. Laatuvanteen Samille vaan terveisiä, että Michelin X-Ice North 4 ensi kerralla, niin tää liikkuukin johonkin. Ja, kestävämpi kardaani. Mut kiva on ollut, ei tässä mitään. Mennään nyt kuuntelemaan, jos me saatais joku luisupalkinto vaikka. Sitruunapalkintoa ei saada. Luisus on mennyt. Luisus on mennyt. Ja kiva on ollut. Täällä on ollut hyvä fiilis kyllä. Paljon porukkaa ja kiva on ollut. Saako onnitella jo? Kato. Oi. Ei hätääkään. Tämä on Nami Nami. No, tiimipäällikkö, mitenkä meidän kisat meni sun mielestä? Huonosti ennemmin. Me ollaan viimeisiä. Ei ihan muutama ajanut nollakierros. Et niin hyvin. Miten Lasse meni mielestä omat ajo? Liukasta. Hyvin meni. Rauha sotiin, esti vähän tunnusteli. Miltä tuo rata tuntui. Mutta muuten, kyllähän sitä rupesi jo haastamahan ja sinne jopa etuvetojakin jäi taakse. Mutta ei mitään, kiva oli. Ei voi muuta sanoa. Tällä enemmän tällaisia pitäisi järjestää. Milläs mallilla oma omega on? No se on. En mä usko, että tuloko ollenkaan kunto. Sitten kun Lotus voittaa, niin ostaa jonkun BMW-moottorisin. Mä en taida enää sitä omega-moottoria tuolla. Kun ei saa runkolaakereja kaupasta uusia, niin mitäs sitä nyt enää sitten? Niin saa vaan ylikoon laakereita. Joo, ja niitäkin vissiin useamman kuukauden toimituksella. Kannattaako sitä nyt sitten? Parin päivän takia, että vedät juhannukseen ja se on taas siinä. Miten Lari meni omat ajot? Ihan hyvin. Hauskaa oli ja se on pääasia. Pitkää liippiä ja... Toivottavasti. Sitä on niin vaikea sanoa tuolta auton sisältä. Mutta nostelemaahan tänne ei tultu. Ei tultu. Että. Kyllä oli käsijarru, oli kovas käytös, oli hyvä. Hyvin toimii Wilbudi. On. Nyt rupesi kevenemään. Täällä on naapurissa ehkä Endurance kisa kovin tiimi, niin ajellaan tonne, niin pojat ajaa Hämeenlinnaa, tai Hämeenlinnan toiselle puolelle itse asiassa. Niin, autolla ajettiin 4 tuntia ja sillä ajetaan nyt vielä kotia, kun siinä on leimaa vielä. Niin kova on luottu. Mä kysyinkin, että oliko niillä ylimääräiset valot, mutta valot oli poissa kisan aikana. Ja siellä tehdään, käynnypä tonne, niin siellä laitetaan. Etuvalot 4 rekalle. Missä vittu ledibaari? Se on tuolla Venoatossa tällä hetkellä. Niin on se vielä. No. Mitenkä voi olla vähän enemmän rukussa? Miten toi meni ajot? Niin kauan meni hyvin, kun se hajosi. Mukavaa oli. Ja... Todella mukavaa. Pitkää luisua. Pitkää luisua, näyttävää luisua. Kakkosella sai ajaa. Kolmosella. Joo. Jakso omega mennä. Totta kai. Oli niin slipperi rata, että... Kolmosella. Hyvä Ville! No niin, sellaiset kisat tällä kertaa. Voitto ei tullut, mutta lähelle tuli. Joo. Kardaani meni rikki. Joo, ristikosta.
ja spoorista. Ja niin kuin huomaatte, että mies kuka se rikko, niin se on jo kadonnut. Kuin juu. Kiinassa konsanaan, se vaan katosi. Mä en ollut sitä. Ei. Lasse ei hajotan tänään mitään. Mutta kiva oli. Oli. Ajetaan ensi kerralla laitetaan vähän parempaa takapyörää. Mä panostan, että mä tilasin laatuvanteelta miseliin. Toivotaan vaan, että voittaa tepsi. Pysyykö auto samana vai? Joo, ajetaan tällä, joo. Mihinkä hyvää vaihtamaan? Kyllä. Vaikka onkin Opeli. Viiveristä kartaa. Opelilla mennään. Ensi vuonna. Kyllä. Ja luisus. Mitä pitää Lari sanoa tähän videon loppuun? Kiva kun katsoit videoon ja tykkää ja tilaa kanava. Ja... Ai että! Ja muista kommentoida. Kyllä. Morjes!